Näin, eli kattokaa nyt itte. Taustalla on Yhdysvaltain presidentti Donald Trump. Mä sanoin, että sillä on sorvet pelissä tässäkin asiassa. Ihan saatanasti sillä on sorvet pelissä tässäkin asiassa. Viestintä teknologioiden listan, eli Donald Trump on tehnyt, sanonut jotain, niin sitten Google siirtää Huawein mustalle listalle, kun pikkusen kun pärähtää Donald Trump, niin Google tottelee kuin lammas yhtäkkiä. Ei se olisi tehnyt itse mitään päätöksiä Google, jos Google ei olisi itse tehnyt mitään päätöstä, jos ei Donald Trump olisi pistänyt vähän pökköä pesää. Sillä on sorvet pelissä tässäkin asiassa. Näin. Mutta ei sille voi mitään, kun se on semmonen se Donald Trump, kun se pistää vähän menemään, niin silloin kaikki tottelee. Näin tässä kävi, että on sormet pelissä. Ei voi mitään. Näin se vaan menee. On se kyllä pällijätkä, voin sanoa, että ihan perseestä. Mutta ei sitä sen enempää. Näin se vaan menee.